I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put. Guys, welcome back to my YouTube channel and welcome to today's video. So today we're going to be checking out a Finland music reaction. I hope you enjoyed the video with me. Please give the video a huge massive thumbs up, subscribe if you have not, share with comment, and let's check this video out together. Oh, yeah, the nice voice. Oh, nice vocal. Nice one. It's fun. I'm having good fun. I love the fact he's smiling and singing. Älä koske vierasta hanuri, se on paikka toiselle intiimi. Kun kanssas lähden tien sen taakseni kääntyisi en koskaan. Oo mä juonut viinissä, monta pitkää kylmää Lübeckissä. Joku hanskasta! Miksi kyyneleet, mistä silmät itkeneet? Ja sä petät, sä tuut ja sä meet. Mietin mitä jää kun mä lähden täältä, mut ei syytä huoleen, se päivä ei oo vielä tänään. Teet meistä kauniimpaa kuin teit unelmaa. Teit parempaa. Illan tulleen tanssimaan, kobrat saapuu piiloistaan. Raunioilla kimaltelee kuu. Ei saa tätä tunnelmaa. I love her vocal. Kun vain aamuisin elämä alkaa niin hitaasti, ettei edes huomaa sen kuuluvan. Ja jossain sun huoneessa villissä. Understand in this music reaction is that the judges are being seated with food while they sing for them. That's very awesome. But anyway, guys, the artist, their vocal is really amazing, like top notch. Okay, like top notch with the small music I could hear from their vocal. They have really amazing voice. So love, let me know which of them is your favorite, and let's keep on watching. Silkkiverhot heilu tuulessa. Kun en mielestäin sua saa, mä enhän edes nimes tiedä, miks en mielestäin sua. Ja matka jatkuu Berliinistä länteen, Milanosta pohjoiseen. Mä painan hommiin tuhannetta rundia. Ei, en sitä salaa. Näillä teillä loppuu valaa. Vihan kenkäni on sulaa. Ei meidänlaista tarinaa. Kukaan muu osaa kirjoittaa. Ja se kaiken ottaa paljon antaa. Voisiks mä olla se sulle, se tunne? Oh, yeah, cute. Tänä yönä Good voice. rakastuit luuseriin, mut mä aito on ja paljon That is mature. Sori, me ollaan Our vocal is mature. ymmärretään, et jengi suuntuu ihan aiheesta. Sori biiseistä, Ei. kliseistä, helyistä. Ei. Mulla on yksi pyynti. Ei. Älä vie lapsuuttani pois. Anna mun nauttia.
Nice beating. Odotanko turhaan sua sittenkin? Mitä jos vain käy niin kuin muillekin? On just se, mistä äiti parottaa. Kannata, ei katso, ei edes aloita. Mut mun keho kysyy ja sun silmät vastaa. Niin pienen hetken rakkaus on lumivalkoinen. On puhdas niin kuin hanki helmikuisten aamujen. 9 hyvää ja 10 kaunista, joita molempien piti vaalia uhrata kaikki sen puolesta. Mä tiedän sun on Nice. vaikea ymmärtää. This guy again. He has a good voice. Haluan sun lähelle. Jotkut kuolee nuorena, toiset nukkuu pois vanhana. Jotkut ei koskaan saa rakastaa. Jos olin matkalla, en enää muista minne. Ja viekö tää tie koskaan perille? En saa sua pois, en pois. Kyllä mä vielä jonkun löydän. Oh, I got goosebumps. Wow. Tää ei oo mun syytä. Sä veit mun elämää. Missä taivas on, missä Jumala on, kun lauma polkee paikallaan. Naulain kuljen kuin kuningas mä oisin. Elän täysillä hetkessä. I sang the funeral song. It gave me goosebumps. Like I got chills. Her vocal is really amazing. Like her vocal is awesome. Her vocal is pure. It's original. I hope you enjoyed the video with me. They have good voice, okay, but I'm still trying to wrap my head around the kind of audience that is watching them. Is it audience or call them judges that is watching them? Because different scenario. Okay, there was one I saw, there was like a disco ball in the video, and there was one I saw that they have like a food on the table. Let me know in the comment section what do you guys think. All right guys, let's keep on watching. Matkalla nauttien retkessä. Ei tuu poistuu täältä koskaan. Timantit on ikuisia. Perutaan hän, perutaan yhteinen hautapaikka. Perutaan kakku ja bändi. Se malja vaan sua ottaa. Juuste, juuste. Vedä. Mun täytyy rakastaa nää elämät roskiin. Mun sydän pauhava ku kuohuva koski. Se muille mitä tahdo en kuulla. This is a different kind of talent show. Hei, hyvä veli, elämä on peli ja näin se homma toimii. Elkää en siedä sitä, tiedän sen. Mutta kun katson sua, sä olet tyttö hiljainen. On täysille luureihin. Joka keinossa jumalten keinu, väliä taivaan ja helvetin heilu. En kulke huiput ja kuilut kun keinu. This one is touching. The melody is touching. Sua kohdella niin kun mä kohtelin, loukkasin. Lähtisitkö silloin kanssani järvelle? Sulle sukeltaisin helmen valkeaa. Matkalla ne suojansa Deep. pienistä hetkistä toisiaan vasten. Tainuudet, haaveiden nousin kauan päässyt. Oon enkä sun surun lapsesi tahtonut koskaan mä ollaan. Ja vesi oli mustaa, äiti kulki mustissaan. Ja pappikin sai kahvia juodakseen. Vaik 100 salamaa iskee tulta crying. ja koko elämä räjähtää. Ei rakkautta voi riistää multa. Puoltakaan, niin sun kivustas voit tietää. Sanat kaikki vailla voimaa ilman jää. Amazing group of people coming together to sing. Okay, this is a different kind of
talent show for me because of their presentation, like their stage in general. Okay, so let me know your thoughts in the comment section. Please give the video a huge amount of thumbs up. Which of these artists are your favorite? And I would like to know. Okay, and you can do it to request for a maybe music or any reaction. I'll do it to check it out for you. And I'll see you all in my next video. But for now, I did enjoy this reaction. I hope you did as well. So long. I'll see you guys later. Bye.